Tervetuloa One Way-lähetyksen seuraan. Ohjelmamme tulee täältä Helsingin Kaisaniemen kadulta. Tänään opetusosuudessa on Tapani Suonto ja hänen aiheensa on Juudas meni pois. Kiitos sieluni mun ja koko voimani, kiitos pyhäni. Matteuksen evankeliumin 27. luku ja 5. jae. Kolme pientä sanaa, joista aion tänään puhua. Juudas meni pois. Kaikki tuntevat Juudas Iskariotin tarinan. Mies, joka kavalsi Jeesuksen muutamasta hopearahasta. Juudas teki monta katkeraa virhettä elämänsä aikana, mutta kaikkein pahin oli tämä viimeinen. Juudas meni pois. Mitä tahansa sinun elämässäsi tapahtuukaan, älä mene pois. Pysy lähellä Jeesusta. Jos jotain katastrofaalista on tapahtunut, palaa takaisin Jeesuksen luokse. Se on se yksinkertainen ratkaisu koko tämän elämän kaikkeen taisteluun. Kunhan vain et mene pois niin kuin Juudas Iskariot, Jeesus voi ratkaista kaikki sinun pulmasi, sinun epäonnistumisesi, sinun epätoivosi, sinun lankeemuksesi, parantaa sinun haavasi. Hän voi luoda kaiken uudeksi. Hänen ei tarvitse sanoa kuin yksi sana ja kaikki muuttuu. Sillä hän on Jumala, jolle mikään ei ole mahdotonta. Juudaksen virhe toistuu jatkuvasti Jumalan seurakunnan keskellä. Ihminen pettyy itseensä, uskovaisiin, seurakuntaan. Joku pettyy pastoriin, yksi pettyy kerran jopa vahtimestariin. Me voidaan pettyä ties mihinkä ja kääntyä pois, ja seuraukset on katastrofaaliset. Eräs innokas mies oli meidän työssämme tärkeässä vastuussa, ja sitten hän katosi meidän illoistamme. Maailma veti puoleensa, elämä meni päivä päivältä yhä kaoottisemmaksi. Sitten muutamia vuosia myöhemmin luin eräänä sunnuntaina Helsingin Sanomista hänen kuolinilmoituksensa. Hän oli tehnyt itsemurhan. Sielun vihollinen kuiskaa ihmisen sydämeen usein, että lähde pois ja elämä on paljon helpompaa. Näin kävi Juudaksellekin. Raamattu sanoi, että Juudas meni pois ja hirttäytyi. Se oli tuon viimeisen katkerimman virheen lopputulos. Mulla on kirjahyllyssäni erään pastorin kirjoittama kirja. Hän oli joskus hyviä ystäviäni ja työtoverinikin. Sitten hänkin katosi, en tavannut moneen vuoteen. Hän oli edelleen hengellisessä työssä, mutta henkisesti poissa. Hän valitsi toisen tien ja lähti pois Jeesuksen luota. Lopulta hänen työnsä ja koko elämänsä luhistui. Mulla on itse asiassa monta tällaista kirjaa, joiden kirjoittajan matka on jäänyt kesken.
Se on järkyttävää, ystävät. Ihminen on itse mennyt pois, vaikka hänen kirjansa edelleen julistaa raitista evankeliumia kirjahyllyssämme. Joskus sydäntä kouristaa, kun muistelen näitä palava sydämisiä veliä ja siskoja, joiden tie on lopulta vienyt pois Jeesuksen luota. Elämään on tullut ylivoimainen kiusaus, erämaa, pettymys, katkeruus. Ihminen on kääntänyt selkänsä Jeesukselle ja mennyt pois. Hebrealaiskirjassa sanotaan, hebrealaiskirja 10.38, jos hän vetäytyy pois, ei minun sieluni mielisty häneen. Se on ainoa syy, että Jumalan sydän ei mielisty meihin enää, että me vetäydytään pois. Ei yksi synti ja epäonnistuminen elämässä, ei ongelmat ja ristiriidat, ei ne vie meitä pois Jeesuksen luota, mutta meidän oma päätöksemme voi viedä. Moni on mennyt pois ajatellen, että mä palaan takaisin sitten myöhemmin. Mä ensin vähän teen lenkkiä tuolla maailmassa, mutta ihminen ei ole koskaan palannut, sillä se ei ole lopulta meidän vallassamme eikä meidän päätettävissämme, miten sielun vihollinen ihmisen lopulta eksyttää. Johanneksen evankeliumin 15. luvussa ja 2 sanotaan, että jokaisen oksan minussa, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Joskus Jumala vie meitä koettelemusten läpi, päätän näin, että jokaista lastaan hän joskus koettelee. Hän puhdistaa ja tyhjentää niin kuin hän on sanassaan sanonut, jotta hän voisi täyttää hengellään ja siunata meitä, jotta hän voisi vastata meidän moniin rukouksiimme. Ne ovat kriittisiä aikoja, kun Jumala tekee työtään meissä, kun hän ottaa pois vanhaa luodakseen uutta. Juuri silloin, juuri niissä ajanjaksoissa moni kääntää selkänsä Kristukselle ja menee pois. Juuri kun Jumala on aikonut ilmestyä ja tehdä jotain uutta ja hyvää. Siksi, ystäväni, mun sanomani on tänään hyvin yksinkertainen. Tapahtuu sinun elämässäsi mitä tahansa. Älä mene pois, vaan pysy lähellä Jeesusta. Niin kauan kuin olet lähellä Jeesusta, kaikki on hyvin, tapahtuu mitä tahansa. Jeesus kysyi kerran opetuslapsiltaan, että tahdotteko tekin mennä pois? Johannes 6:67. Niin oli tehneet monet hänen seuraajansa aikaisemmin. Hän tiesi, että niin tulee tekemään vielä tuhannet. Hän tiesi, että monet ihmiset tulevat pettymään ja loukkaantumaan häneen. Sillä Jeesus ei ole sellainen kuin me haluaisimme hänen olevan, tai kun me omassa mielikuvituksessamme kuvittelemme hänen olevan. Jeesus on sitä, mitä hän on, ja hän toivoo, että hän kelpaa sellaisenaan meille. Jeesus sanoikin kerran, että autua se, joka ei loukkaannu minuun. Olen paljon kohdannut elämäni aikana ja tässä julistustyössäni ihmisiä, jotka loukkaantuvat. Usein he loukkaantuvat meihin saarnaajiin, julistajiin, mutta ei läheskään aina siksi, että me tekisimme jonkun virheen, vaan he loukkaantuvat siihen sanomaan, jonka Pyhä Henki kehottaa meitä julistamaan. Moni ihminen loukkaantuu tänäänkin Jeesukseen, mutta muista, mitä Raamattu sanoo, onnellinen se, joka ei loukkaannu minuun, ei missään tilanteessa.
Pietari vastasi Jeesukselle, kun Jeesus kysyi, että tahdotteko tekin mennä pois. Kenen tykö me menisimme? Sinulla on iankaikkisen elämän sanat. Pietari tiesi, että vaihtoehtoja ei ole olemassa. Ei ole ketään toista, jolla olisi valta antaa syntejä anteeksi. Ei toista, joka voisi elämämme muuttaa ja jolla olisi avaimet taivasten valtakuntaan. Pietari tiesi, mistä on kysymys. Ja sen haluan sanoa sinullekin, tee itsellesi selväksi, että ei ole ketään toista, kenen tykö voisit mennä. Ei ole olemassa vaihtoehtoja. Silloin kun sielunvihollinen tulee houkuttelemaan sinua pois toiselle tielle, ei ole olemassa vaihtoehtoja. Eräs mummo tuli kerran uskoon ja kun hänen puolestaan alttarilla oli rukoiltu ja sitten sielunhoitaja sanoi, että kiitän nyt Jeesusta siitä, että hän on sinun syntisi sovittanut, niin tämä mummo huusi kovaan ääneen, että hurraa Jeesus. Kun sä tulet Jeesuksen luokse, sä olet kuin maratonjuoksija, joka on saapunut maaliin. Olet viimein perillä. Sieltä Jeesuksen luota ei tarvitse lähteä enää minnekään. Sä olet perillä. Sun ei tarvitse mitään muuta kuin pysyä lähellä Jeesusta. Olet täydellisesti turvassa. Vastaukset kaikkiin ongelmiisi ja murheisiisi on Kristuksessa. Roomalaiskirja 8.37 sanoi, että näissä kaikissa me saamme jalon voiton hänen kauttansa, joka on meitä rakastanut. Englanninkielinen käännös sanoi, että me olemme enemmän kuin voittajia. Missä kaikessa? Sitä ennen Paavali on puhunut kärsimyksistä ja näennäisistä tappioista. Ja kaiken sen keskellä ja kaikessa tässä ihmisen ahdistuksessa, mitä me joudumme kristittynä kokemaan, me olemme enemmän kuin voittajia, kun me olemme Kristuksessa. Maratonjuoksija, ystävät, on voitossa kiinni, kun hän pitää kiinni Kristuksesta. Sä olet jo voittaja, kun sä olet hänessä. Kun ihminen tulee Jeesuksen luokse, hän tuntee tulleensa kotiin. Ja kun ihminen lähtee pois Jeesuksen luolta, hän tuntee surua. Rikas mies lähti Jeesuksen luota pois murheellisena. Ne askeleet vievät lopulta aina murheeseen, koska meidät on luotu elämään meidän Jumalamme yhteydessä. Kristinuskossa ei ole kyse opista, joka meidän on omaksuttava, vaan persoonasta, jota meidän on seurattava. Jos otat Jeesuksen pois, kristinuskosta ei jää jäljelle mitään. Jeesus on sama kuin kristinusko. Ja kun sä olet lähellä Jeesusta, sä olet siellä kristinuskon ytimessä. Sen tähden sielunvihollinen pyrkii jatkuvasti ohjaamaan meitä Juudaksen tielle tavalla tai toisella, vetäytymään pois, vetäytymään kauas Kristuksesta. Sillä ilman sitä hänellä ei ole meihin mitään valtaa. Kristittynä eläminen on siis hyvin yksinkertaista. Pysy lähellä Jeesusta. Älä tee tästä uskon vaelluksesta liian monimutkaista. Siinä on kaiken ydin, siinä on elämä. Siinä on hengen voima, siinä on hengen täytö, siinä on kaikki siunaukset. Siinä, että sä elät joka päivä lähellä Jeesusta ja se riittää. Jeesuksen kanssa kaikki päättyy lopulta hyvin. Sun ei tarvitse muuttaa itseäsi,
ei muuttaa olosuhteitasi, ei taistella elämäsi vaikeuksien keskellä omin voimin. Pyhä henki tekee sen sinun puolestasi, kun sä olet vain lähellä Jeesusta. Eräs nainen näki kerran ilmestyksen, jossa Jeesus tuli hänen kotiinsa, ja tämä nainen katsoi ympärilleen kauhuissaan, kun oli niin sotkuista, ja sanoi Jeesukselle, että odota hetki, että mä siivoan äkkiä ensin. Ja silloin Jeesus sanoi hänelle, että ei nyt ole aika siivota, nyt on aika viettää hetki minun kanssani. Ja niin he istuivat siinä sohvalla hetken aikaa, ja kun tämä nainen katsoi hetken päästä ympärilleen, niin kaikki oli siivottu. Ei ollut mitään siivottavaa. Ja silloin hän ymmärsi, mitä Pyhä Henki hänelle opetti. Kun hän on lähellä Jeesusta, niin Jeesuksen läsnäolo puhdistaa ja uudistaa ja panee asiat meidän sydämessämme järjestykseen. Et sinä sitä tee, vaan Jeesus Kristus sinussa. Syntiä tekevä lakkaa rukoilemasta ja rukoileva lakkaa tekemästä syntiä. Se on hyvin yksinkertaista. Me ollaan vain lähellä Jeesusta ja Herra taistelee meissä ja vie meidät voittoon. Muistatte tarinan lähetyssaarnaajasta, joka kulki viidakossa ja alkuasukas poika kulki edelle ja raivasi tietä viidakkoveitsellä. Ja lähetyssaarnaaja alkoi epäilemään, että onkohan tämä nyt ollenkaan oikea tie, kun tällainen ryteikkö on edessä, ja kysyi pikkupojalta, että onko tämä varmasti oikea tie. Silloin tämä alkuasukas poika vastasi, että ei tämä ole tie, minä olen tie. Näin on, ystävät. Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Kun sä olet siellä elämäsi ongelmien viidakoissa, ei sun tarvitse löytää sieltä ulos, vaan sun tulee seurata Jeesusta. Jeesus on se tie. Hän raivaa sieltä tien ulos, aina perille taivasten valtakuntaan saakka. Tämä on niin äärettömän yksinkertaista, ettäkö huomaa? Mulla on tänään hyvin yksinkertainen sanoma. Ja siitä huolimatta me usein unohdetaan se. Moni on kysynyt multa elämäni varrella, että miten te hallitsette tässä One Way Missionissa kaikkea tuota hommaa, kun on niin paljon erilaista projektia ja työtä Suomessa ja eri puolilla maailmaa. Kuinka sitä kaikkea pystytään hallitsemaan? Ei meidän tarvitse sitä hallita, meidän täytyy vain pysyä lähellä Jeesusta. Hän hallitsee. Me tehdään vain se, mitä hän kehottaa joka päivä. Mutta olennaista ei ole se, mitä me teemme, vaan meidän suhteemme Jeesukseen. Siinä on kaiken salaisuus. Hän meissä ja meidän keskellä voi tehdä ihan mitä tahansa, koska Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Mutta meille sen sijaan lähes kaikki on mahdotonta. Kun sielunvihollinen houkuttelee sinua pois Jeesuksen luota, lue ensin Raamatusta, mitä tapahtui kaikille niille Jeesuksen opetuslapsille, jotka eivät menneet pois, niin kuin Juudas Iskariot. He eli rikkaan elämän, Jumalaa palvelle ja voitti omakseen taivasten valtakunnan. He eli vaikean elämän, heillä oli paljon taisteluja, mutta kaiken keskellä he eli valtavassa Jumalan siunauksessa. He ei koskaan vetäytyneet pois omaksi kadotuksekseen ja saivat täydellisen voiton kaikista perkeleen hyökkäyksistä. Eräs sairaanhoitaja sanoi mulle kerran, että on järkyttävää, kun ihminen ei tee mitään muuta kuollessaan kuin kiroilee kaikin voimin. Sellainen on, ystävät, monien ihmisten loppu tässä maailmassa. Mutta ei kaikkien.
Paavali sanoi kerran, että minä olen hyvän kilvoituksen kilvoitellut, juoksun päättänyt, uskon säilyttänyt, ja tästä edes minulle on talletettuna vanhurskauden seppele, eikä ainoastaan minulle, vaan myös kaikille, jotka hänen ilmestymistään rakastavat. Toinen Timoteuskirja 5.7. Tiedätkö, että sinunkin juoksusi päättyy kerran? Kaikkien meidän. Mitä sinä silloin sanot? Paavali totesi menneestä elämästään, minä olen hyvän kilvoituksen kilvoitellut, juoksun päättänyt, uskon säilyttänyt. Mikä oli Paavalin salaisuus? Hän eli lähellä Jeesusta. Ei hän olisi koskaan ollut Paavali, jos hän ei olisi löytänyt lähelle Jeesusta. Se oli Paavalin ainoa salaisuus. Jeesus Kristus, kirkkauden toivo. Ja sama vastaus on meille kaikille olemassa. Kerran bolsevikkien vangitsema venäläinen piispa seisoi teloituskomppanian edessä ja hän oli kaivannut oman hautansa ja oli teloitusvuorossa. Silloin bolsevikki kysyi pilkallisesti, että no, kumpi nyt piispa voittaa, teidän Kristuksenne vai me bolsevikit? Silloin piispa vastasi tyynesti, ensin voitatte te, sitten voittaa Kristus. Ne oli tuon piispan viimeiset kuuluisat sanat. Hänet ammuttiin. Ensin voitti bolsevikit, mutta sitten voitti Kristus. Muista ystäväni, että tapahtuu mitä tahansa, lopulta voittaa Kristus. Siksi ainoa oikea tapa on elää lähellä häntä. Niin kuin hebrealaiskirja 10.39 sanoo, me emme ole niitä, jotka vetäytyvät pois omaksi kadotuksekseen. Raamattu kertoo yhdestä tilanteesta, jossa ihminen ei mennyt pois Jeesuksen luota, mutta Jeesus itse meni pois. Raamattu sanoo, hän meni pois ja saarnasi vankeudessa oleville hengille, jotka muinoin eivät olleet kuuliaiset. Ensimmäinen Pietarin kirja 3.19. Jeesus meni tuon ainoan kerran pois meidän ihmisten luota. Hän meni pois siksi, että hän oli loppuun asti kuuliainen isän tahdolle, noustakseen pian ylös tuonelasta voittajana, meidän syntiemme sovittajana. Mutta kun hän oli meidän syntimme sovittanut, hän lupasi, että hän ei koskaan enää lähde pois. Hän on sinun kanssasi joka päivä maailman loppuun asti. Hän on sinun kanssasi iankaikkisesti. Jos vain sinä et mene pois, se suhde on ikuinen. Sen tähden, ystävät, pysytään lähellä Jeesusta ja kaikki on hyvin, tapahtuu mitä tahansa. Niin yksinkertainen on kristityn tie. Ilmestyskirja 3.20 sanoo, että katso, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä käyn hänen tykönsä sisälle. Jos nyt on joku ihminen meidän joukossamme tai TV:n tai radion kuuntelija joukossa, joka ei ole löytänyt tietä lähelle Jeesusta, niin se on hyvin yksinkertaista. Me vain käännytään Kristuksen puoleen syntisinä ihmisinä ja vastaanotetaan hänet syntiemme vapahtajana, ja Jeesus on luvannut hoitaa kaiken lopun. Kaikki on täytetty jo kolkatalla. Rukoillaan tässä lopuksi yhdessä ja mä rukoilen nyt pienen rukouksen, johon sinä voit yhtyä, jos et vielä tunne Jeesusta Kristusta,
jos ei sinulla ole varmuutta siitä, että olet Jumalan lapsi. Elävä Jeesus, minäkin haluan tänään tulla sinun tykösi ja antaa elämäni sinulle. Tunnustan, että olen monella tavalla rikkonut sinua vastaan. Sanoin ajatuksin ja teoin. Kiitos Jeesus, että olet Golgatalla kärsinyt minunkin syntieni tähden. Kiitos Jeesus, että puhdistat verelläsi minut kaikesta synnistä ja otat omaksesi lupauksesi mukaan. Kiitos, että olet luvannut, että ketään, joka sinun tykesi tulee, sinä et heitä ulos. Varjele Jeesus minut tällä tiellä, opeta minut seuraamaan sinua ja pysymään sinua lähellä elämäni loppuun asti. Tätä rukoilen Jeesuksen nimessä. Aamen. Tällainen oli tämänkertainen ohjelma-antimme. Kiitos seurastasi. Nähdään viikon kuluttua.